Tässä on mennyt koko päivä. Ei oo montaa, olisiko kolme. This one is very painful. Mä oon vielä lähtenyt
Why it hurts so much in here? This area is very painful. Ei se satu tälle puolelle. Se on ihan niinku vähän niinku. Tekeekö se ympärä? Se tekee tohon. Ei tehnyt ihan ympärä. Mut siis toi sattuu tää puoli. Se oli ihan sama homma tän tatskun tässä. Niin. Se on vähän erilaista. Tää on vielä siis se naputtavaa tipua, mutta se tuntuu vielä enemmän. No siis nää kipeät kohdat, niin tää tuntuu pahemmin. Ihan tollasta ärsyttävää kipua. No kuka se ärsyttää pahemmin? Joo, yhdeltä tulkista menee. Mitä se kello tulee 8? Ja sitä päivästä sujuvasti meni. Elämän kuvaa. Se on ihan totta.
puhuitko sä vielä tuolla?